Sitten vielä seuraavaksi ne H&M-löydöt. Elikkä päiväpeitto jo näkyi äsken. Elikkä se on tosiaan tommonen vaaleanharmaa, ihan normaalisti neliöihin tikattu puuvillainen päiväpeitto. Ja tosi mukava kyllä, että sopii kans noihin kaikkiin muihin sävyihin ihan kivasti. Et vähän välillä jotain vaaleampaakin juttua. Ja sitten tosiaan oikeastaan päiväpeiton lisäksi muuta mä en siitä tilauksesta pitänyt kuin ihan ton pitsisen paidan, mikä on vähän tommonen lyhythelmanen. Tosiaan tämmönen tuommoista pitsiä ja sitten toi ihana nahkanen laukku. Tämä. Tosi kiva. Ja kynnet lakkasin itse asiassa jo eilen mätsäämään siihen, että sais sen otettua käyttöön. Mikä nyt ei tietenkään ole mikään välttämättömyys, mutta tuli heti mieleen, että kun näki ton pohja, että jotain olisi kiva olla saman sävystä, niin nyt on sitten kynnet. Kyllä. Semmosta, että kultainen paljettijakku lähti esimerkiksi palautukseen ja mustavalkoinen raitaneule, että ne nyt ei vaan malliltaan yksinkertaisesti ollut ihan sitten luonnossa sitä, mitä kuvassa näytti. Mutta nämä siis pidin. Päiväpeitto, pitsipaita ja nahkanen laukku. Semmoset. No niin, saipas videot tehtyä.